Moi, mä oon Janita. Mulla löydettiin heinäkuussa 6 syöpäkasvainta ja mulla todettiin lymfooma. Sen jälkeen alkoi aika pitkä sairaalajakso ja mä sain yhteensä 8 kemoterapiaa tai sytostaattihoitoa. Ja nyt mä oon saanut tietää, että mä olen syöpävapaa. Eli hoidot on tehonnut ja mun kasvaimet ei ole enää syöpäkasvaimia, vaan ne on tänä päivän hyvälaatuisia. Kiitos lääketieteen.